Onko kaikki halukkaat valmiina kuvaamaan? Ampukaa. Oottakaa. Suunnanen on vielä vähän vaiheessa. Miten tää lähtee päälle? Tuleeko siitä niin kovaa? No niin, no, en, niin en mä usko, että siitä nyt niin kauheeta ajatella. Varaudutaan pahimpaa. Kun ei riitä kädet kuin yhtä sormea, korvaa. Nekin, anna alle siitä. Torsa se lähti tuosta rannasta, niin joka kerta kun ne alkoi, niin juoksi pintaan näitä hirveästi. Filmiä palaa, mulla loppuu filmi mun kamerasta. Ja nitraattifilmi. Ja nitraattifilmi vasta maksaa. Se vasta palaa. No niin, joka voi zoomata sinne meloon. Okei. Sitten rupeaisi olemaan tilanne. Tilanne päälle. Elikkä 3, 2, 1. Päästäräkin sai kyytiä. No eihän toi nyt niin kova ääni. Hyvä, hyvällä. Kato. Vaina vaikka nappula pohjaan. Tämmönen lauta. Meillä on niin parka.